MC Reachin studiolla tänä aamuna Minna Isoaho. Sä olit ensimmäinen, jota mä haastattelin kirjailijana. Taisi olla kirjana silloin rohkea johtaja. Kyllä vaan. Ja sen jälkeen sä oot jo kerennyt kirjoittaa tämmöisen kirjan kuin Uskalla johtaa, jossa ei oltu täällä studiolla, mutta tuolla kauppakamarilla oli aamiaistilaisuus, jossa mä olin vähän alustamassa tätäkin kirjaa. Ja nyt on tullut uusi kirja, Simple Questions, Give Brilliant Answers, jossa sä oot kirjoittanut sen yhdessä Antti Eklundin kanssa, niin tää on ilmeisesti kanssa johtamiskirja omalla tavallaan. Kyllä, ehdottomasti. Eli me haetaan vastauksia ihan niin kuin rohkea johtaja uskalla johtaakin kirjoissa, niin siihen, että mitä on hyvä johtaminen ja miten voidaan yritysten tulosta parantaa. Ja hirveän tärkeänä elementtinä se, että nämä tehdään niin, että henkilöstö voi koko ajan aina vaan paremmin ja tekee parempia tuloksia myös sitten. Mistä tämmöinen parivaljakko kuin Antti Eklund ja Minna Isoaho, niin mistä te toisenne löysitte? No me ollaan bisnestuttuja vähän eri yhteyksistä ja sitten jossain vaiheessa tuli tämmöinen ajatus, että voitaisiin kirjoittaa yhteisesti. Koska Anttihan vaikuttaa nyt Amerikassa, kyllä vaan. Marylandissa, ja se on varmaan sitten osittain myöskin vaikuttanut siihen, että teitte nyt kirjan sitten englannin kielellä. No joo, ehkä se ei ollut se tärkein syy siihen, vaan me oikeasti haluttiin niin olla mukana siinä keskustelussa, että mitä kansainvälisesti voidaan tehdä johtamisen kehittämiseksi, koska meidän mielestä se asia on semmoinen tärkeä teema. Ja ihan niin kuin joitain vuosia sitten puhuttiin talousjohtajien uudesta roolista tai HR-johtajien tai oikeastaan kenen vaan uudesta roolista, niin yhtä lailla johtajat, esimiehet, niin on siinä tilanteessa, että olisi hyvä löytää se uusi rooli ja mitä se tarkoittaa. Joo, ja nythän on niin kuin tämän kirjan tiimoilta, Simple Questions, Give Brilliant Answers, niin on syntymässä tämmöinen nelikirjaiminen SQBA, että sitten kun siitä tulee vallitseva terminologia, kun puhutaan tästä, niin silloin olette onnistunut hyvin. Kyllä, jos siihen voi laittaa tai niin kuin mainita lisää vähän, niin The Power of Yuba, mikä tästä toivottavasti syntyy, niin on siinä mielessä mukava investointi yrityksissä, että se ei maksa mitään. No. Se on vaan ajattelutavan muutos ja sitten pikkusen enemmän aikaa johtamisessa. No. Se mitä, kun mä vähän tutkiskelin tämän kirjan taustoja, paitsi että lukasin tämän niin kuin fyysisen kirjan, joka on hyvin mielenkiintoinen, paljon värejä ja muun muassa sivu 65 on kaksi sanaa. Vasemmalla puolella kysytään, että how do you learn to ask questions? Ja vastaus on hyvin pienellä tuolla, just ask. Tehän olette myöskin, tämä kirja on myös e-kirjaformaatissa. Eli tavallaan on mielenkiintoista, jutellaan sitten sun seuraavan kirjan yhteydessä, että miten niin kun e-kirja versus fyysinen kirja, niin kun, minkälaista elämää ne rupesi elämään, mutta siinä mielessä kanssa hyvin mielenkiintoinen kokeilu. Kyllä. Ja se e-kirja tosiaan niin Smashwords USA:ssa julkaisi sen. Ja se on kyllä kanssa merkki siitä, että kuinka toimialat muuttuu ihan hirvettävällä vauhdilla, että kuinka helppo itse asiassa on sen kirjan julkaisu sitten siinä vaiheessa, kun tietenkin on se teksti tehtynä. Joo. Tietysti tätä kirjaa kun lukee, niin täältä niin kuin ehkä vähän ponnahtaa sellaisiakin termejä kuin slow. Mm-hmm. Niin kerroppas nyt tavallaan, että jos tämä The Power of SQBA, SQBA, niin mitä se periaatteessa on? Onko se niin kuin kuuntelua, onko se niin kuin vähän vauhdin hidasta, mutta mistä on kysymys? No kysymys on siitä, että kun aika yleisesti on semmoinen vaiva organisaatioissa, että päätöksiä ei saada toteutettua, strategiat ei toteudu tai muuten vaan on jotenkin vaikeita johtamistilanteita, niin tällä slow, tällä hitaudella, me itse asiassa tarkoitetaan, että kun olet oikeassa kohdassa hidas, niin se nopeuttaa valtavasti ja tuo lisää hyvää siihen yritykseen. Tulokseen. Eli johtajan tapauksessa nimenomaan niin oikeasti on ihan hyvä kuunnella ja antaa tilaa ihmisten ajatuksille.
Että ei niinkään sitä määräämisjohtamista, vaan se, että hidastaa tahtia eikä mennä rynnätä valmiisiin johtopäätöksiin, vaan oikeasti tehdä oikeita hyviä kysymyksiä ja sitten hidastaa tahtia niin, että ihmisillä on oikeasti aikaa vastata niihin. Ja sitten vielä se, että tulee tämmöistä vuorovaikutusta. Se tuntuu monessa tilanteessa hirveän hitalta tavalta edetä, mutta se on ihan totta niin, että kun siinä vaiheessa, kun asioita mietitään, niistä puhutaan. Ja myös siinä niin kuin implementointivaiheessa niistä puhutaan, niin annetaan ihmisten löytää ne ratkaisut, kuinka tehdä todeksi se strategia. Niin se on tosi nopeeta sitten se täytäntöönpano ja tuloksekkaampaa kuin toisin tehtynä. Joo, tähän on kirjoitettu niin kuin tavallaan juuri niin kuin te opetattekin, eli tästä kirjasta löytyy ylivoimaisesti eniten kysymysmerkkejä mistä yhdestäkään kirjasta, minkä mä oon lukenut, ja tavallaan sehän lukijalle niin layout on tietynlainen, ja se pakottaa vähän niin kuin, että kun se kysymysmerkki tulee sun silmän verkkokalvolle, niin se tavallaan sekin jo pakottaa sut vähän niin kuin miettimään. Mm. Että tavallaan tämän lukemisen rytmi mulle oli aika hauska, koska mä pysähdyin ja varmaan olin sillä tavalla aika ortodoksinen lukija. Että silloin kun te laitoitte sen kysymysmerkin, niin mä jäin vähän niin kuin aina hidastin vauhtia ja mietin, että mitäs nyt pitäisi tehdä. Kyllä, ihan kiva kuulla, että näin kävi, koska se oli se tarkoitus. Eli jossakin käsikirjoituksen vaiheessa meillä oli paljon enemmän selittävää tekstiä mukana, kunnes me todettiin, että ei, että tämähän on juuri tämän kirjan idea, että ei ole oikeita vastauksia, vaan että se lukija antakoon sisällön sille kysymykselle. Ja vielä näistä kysymyksistä, mitä tulee niin kuin tähän SCUBA-teemaan, niin ne kysymykset, kaikki kysymykset ei ole hyviä, mutta jos ne on sellaisia, että ne on kontrolloivia kysymyksiä, niin ne ei ole skubaa, vaan ne on nimenomaan sellaisia kysymyksiä, jotka pistää ihmiset ajattelemaan ja ottaa vastuuta siitä vastaamisesta. Tehän olette haastatellut tätä kirjaa varten myöskin niin kuin paljon mielenkiintoisia ihmisiä, niin tämä kirja myöskin käyttää heidän tarinoitaan aika fiksusti, että mä lähetin sulle viestiäkin, että olis mä nyt ihan sekaisin, että täällä niinku, tää niinku mun korvista tää kuulostaa ihan Björn Walrusin tekstiltä tai kuka sieltä nyt sitten onkaan. Se on, tänne on hyvin, niinku, ei välttämättä piilotettu, mutta laitettu tavallaan tarinan kerrontaa niinku muistakin lähteistä kuin tavallaan teidän kahden kirjoittamana. Joo, no nimenomaan me startattiin tää kirja sillä tavalla, että me kerättiin ideoita, ajatuksia ja tarinoita verkkohaastattelun kautta Fountain Parkin metodologialla. Ja sen lisäksi me haastateltiin ihan kasvotusten iso joukko ihmisiä. Plus, mikä kuuluu myöskin tähän SCUBA-ideologiaan, niin kovasti on opeteltu itsekin kuuntelemaan joka paikassa. Eli se on hirveän riemastuttava ja ilahduttava kokemus, kun huomaa, että hei, mä sain taas yhden idean ihan tosta yllättäen. Joo, mutta sä voit kuvitella, minkälaista mun rooli on tässä, kun mun pitäisi aina malttaa niin odottaa ja kuunnella, että mitäs niin kuin toisella ihmisellä on sanottavaa. Mutta mun mielestä kuvastaa vaan sitä, tämä asia on tärkeä. On olemassa kaksi muutakin kirjaa, jotka on äskettäin ilmestynyt. Tämmöinen Just Listen, jonka kirjoittanut Mark Goldston, joka sanoo näin, että discover the secret to getting through to absolutely anyone. Eli tavallaan vähän samaa tematologiaa. Ja toinen on mun mielestä vielä lähempänä tätä teidän niin kun aikaa on start with why. Ja tehän itse korostatte myöskin niin kun miksi-kysymyksen voimaa. Ja tämä taas lupaa, että how great leaders inspire everyone to take action. Eli tavallaan niin kun samoja asioita, jotka nyt mä oon oppinut tästä haastattelussa, että nyt niin kun pitääkin ruveta puhumaan SCUBAsta. Mm. Ja mä oon ihan vakuuttunut, että the power of SCUBA is for real. Eli fyysisesti se on tämän näköinen pieni kirja ja Smashwordsin kautta tai varmaan muutenkin googlaamalla niin löytyy myöskin e-kirjaformaateissa. Että kiitoksia Minna, kun tulit ja Antille terveisiä, kun olet Marylandiin päin yhteydessä. Kiitos.